Tänään palkittava Hervannan yrittäjien vuoden yrittäjä on maatilan poika, joten hän oppi hyvin nuorena tekemään monenlaisia töitä. Ja ennen kaikkea ratkaisemaan ongelmia. Traktoreiden, puimureiden, niittokoneiden ja muiden maatalouskoneiden sielunelämä tuli tutuksi kotitilalla Vetelissä. Jos kone hajosi, ei varaosia tai korjaajia voinut jäädä odottelemaan, vaan ongelma oli ratkaistava itse. Kotitila jäi taakse ja nuoren miehen tie vei kouluun Kokkolaan, jossa hän suoritti koneistajan ammattitutkinnon. Työteliäs ja aikaansaava metallimies oli kysytty kaveri työmarkkinoilla. Maine kiiri edellä, ja kun jossain tarvittiin hyvää miestä, tiedettiin kenelle soittaa. Noihin aikoihin 2000-luvun alkuvuosiin sijoittuivat myös projektit Virossa entisten kolhoosien konekannan ja tekniikan nykyaikaistamiseksi. Siellä jos jossain vaadittiin kekseliäisyyttä ja ratkaisukeskeistä lähestymistapaa. Haave omasta yrityksestä oli kytenyt mielen perukoilla koko ajan, ja vuonna 2002 lapsuuden haaveesta tuli totta oman toiminimen myötä. Ensimmäinen oma sorvi oli jo ostettu ammattikoulusta. Konekanta lisääntyi melko nopeasti, mutta suurin osa työstä oli tuohon aikaan alihankintaa tai alihankinnan alihankintaa. Asiakaskunta oli hyvin kapea ja liiketoimintamalli haavoittuvainen. Tämän sai yrittäjämme karvaasti kokea vuonna 2009, kun laskukauden merkkien ilmaantuessa alihankintasopimuksia ei enää saatu ja jäätiin yhtäkkiä tyhjän päälle. Samana vuonna oli investoitu järeämpään jyrsinkalustoon. Sisulla ja sitkeydellä tuosta selvittyään yrittäjä teki päätöksen laajentaa asiakaskuntaa ja nousta ylös alihankintaketjussa. Tämä oli ratkaiseva päätös tulevaisuuden kannalta. Jo seuraava vuosi oli vahvan kasvun aikaa. Vuonna 2013 yhtiömuoto vaihtui osakeyhtiöksi. 20 vuodessa yrityksestä on kasvanut kokenut tiimi, jolla on kotipaikkansa Tampereen Hervannan lisäksi toimipiste Lempäälässä. Lisää väkeä on palkattu tarpeen mukaan ja rautaisen kokemuksen avulla asiakas saa tarvittaessa valmiit ratkaisut avaimet käteen periaatteella. Laatu on lupauksemme, toteaa yrittäjä. Asiakkaan täytyy voida luottaa tilaamiinsa tuotteisiin ja meidän ammattitaitomme avulla se on mahdollista. Jykevä konekantamme takaa sen, että pystymme valmistamaan haastavimmatkin osat asiakkaidemme tarpeisiin. Myös ne monimutkaiset ja pitkälle viimeistellyt. Asiakkaat ovat tottuneet luottamaan laatuun ja tilauskanta on pysynyt vakaana läpi vuosien. Yrittäjä on edelleen vahvasti mukana käytännön toimissa, vaativissa koneistuksissa ja siellä, missä tarvitaan ongelmanratkaisijaa. Hyvät naiset ja herrat! Hervannan yrittäjien vuoden yrittäjä 2023 on Tommi Pollari, Koneistus Pollari Oy.